kyllä, voi tulla ikinä rulla. Nyt on mun puki. Me täyttää vammais tuki. Massi tulee from Kela. Ime. Tässä on Slim Mill, XRST Movement kanava, what's up? Meillä on täällä vieraana Elmer Mikael, what's up? That's right. On nyt semmonen challenge, että me yritetään naurattaa toisiin 20 sekuntia aikaa. Kuka no niin me tehdään se nyt, bro. Kuka mä naurata? Okei, eka sä naurata tätä. Elmer. Tuo sun ulkonäkökulma. No niin, nyt naama, ei, ihan, kuten, ei vielä. Naama ihan peruslukemille, ei saa. No niin. Mä oon ylivoimaisesti Suomen komein räppäri. Ja seksikkäin. No se oli vaan, olipa serppoa, bro. Tähän voi tulla. Mitäköhän mä sanoisin? Tai ei voi niin, että ei pysty naurattaa millään. Sippaa spraittiin vaan fakaliin. Okei. Ei toimi inside läpät. Hippumatossa kikkumassa. Okei, mä pystyn näyttämään muuta. Ei toiminut inside läpät. Okei, no niin. Mun vuoro naurattaa, mä haluan naurattaa Elmeri. Okay. Oota, mä oota. Sano, kun oot valmis. No, ei mitään kiire. Mä leiket tarkeen, sun pitää. No niin, valmiin. Tää on mumma keksimä vitsi. Mitä, mitä lohkoperuna sanoi toiselle? Missä lohkos pelaat? Mitä nakki sanoi ranskalaiselle? Bonjour. Se naura, se naura. Tää oli niin mitään kuivaa. Pissamies. Vaippamestari 91. Suomi Pieru. Fatboy kusi housu L. Hyvää päivää. Vittu mikä läski. En mä luovuttaa. N, Y, T, nyt. Ime, mun, mela. Fatboy jälkeli nusti tää huora pani minä pokeri ja heti tuli paska. Okei, se oli lähellä se vähän. Okei, okay, koska tää homma ei nyt mene sille miten pitää, että nyt on vaikea naurattaa jengi, niin meidän pitää ottaa avuksi seiskan vitsi. Vitsi, lukijoita hauskat vitsit, no niin. Ootsä valmis, Fatboy? Mä otan nyt vaan jonkun tästä. Mikä on suosittu karjalainen miesten lehti? No. Avot akka. Okei, seuraa. Okei. Okay. Venäläiset avaruusasiantuntijat ovat laskeneet, että tulevaisuudessa matka kuuhun kestää 24 tuntia. Varsinaisen matkan menee 12 tuntia ja toinen 12 tuntia tulliselvityksiin. Okei. No niin, kinkkisiä kysymyksiä. Miksi kutsutaan kahvitaukoa T-tehtaassa? No. Se oli siinä, että se kasa se oli siinä. Kato! Se oli siinä se vitsi. Morsiameni on kaksonen. Ihanko totta? Miten erotat heidät toisistaan? Helposti. Aina kun alan lähennellä hänen veljään, saan turpin. Tää on vittu hyvä tää seuraava vitsi. Ootsä valmis? Okei, nyt mä naurataan sun. Toi sun ilme, se tulee muuttuu nyt. Mitä etsit? Onkimatoja. Oletko varma, että pudotit ne juuri tähän? Okei. Mikä on Verohallituksen tunnuslause? Kaverille ei jätetä. Ei yritä nyt. Okei. No niin. Mikä on Tapani kansan kukkakaupan nimi? Kansan Roses. Okei, mennä. N, Y, T, N. Olen varmaan saanut spitaalin. Kuinka niin? Lääkärikirjassa sanotaan, että alussa sitä ei huomaa mistä. Sipäät näkyy tännekin, katsotaan. Right, what's up? Mitä on menossa? Yo, what up? Me tiedettiin Habbo Meetup täällä. Kato, tää rakennus on ihan niinku meidän tää huone. Ja meillä on hullut Habbo bileet täällä heti lauantaina. Oh shit, ei näe. Kato paljon täällä. Meitsi istuu tuoli, jossa joku jäbä tuli vaan istuu ilkeesti mun päälle. Tuli strippaus. Kato. Nyt lähti eka haaste. Sanokaa, että moderaattorit imee mun. Slim laitto eka haaste. Sanokaa, että moderaattorit imee mun melaa. Äijä, meidän huone on täynnä, mä en oo pakko mennä ainakin julkiseen tilaan. Tää on täynnä, täällä on
Maks määrä. Mennään hotelliin. Tuo nyt huone meni niin täyteen, että ne joutuu vaihtaa nyt huonetta. Mihin te menet? Me ollaan hotelliaulas. Jumissa. Hississä. Tossa se on bro, vaan jumisissa. Okei, okay, Suomen armeija. Mennään Suomen. Oispa safkaa, jumissa, limmiin, hapoin. Ei niin, mennään trollaan niin paljon kuin pystyy. Jengi vaan huutaa tuo. Armeija värvii, me ollaan liittymässä XDL-sitä armeija. Kuten näette, meillä on oma squadi täällä paikalla. Me ei aloita pelleillä, tässä on mun, tiedät sä, trolliarmeija. Auttakaa, mulla on kakkahätä, mut mun pyllyreikä on ommeltu kiinni. Täällä on joo, tää on tämmönen kunnon härskin tää. On aina mitä me tehdään äijä, täällä on hirveä hälinä päällä koko ajan, tiiätsä. Me ei tiedetä mihin huoneisiin mennä, tiiätsä, meitä koko potkitaan edes takas. Tää on hullu ravaus sinne tänne. Kaikki vaan seuraa meitä joka puolelle, minne me mennään. Mennään isommalle sivulle, isommalle huoneeseen, mikä täällä on. Mikä on isoin huone? Piknikpuisto, mä veikkaan. Missä sä oot tuu piknikpuisto? Äijä. Kato, se pääs meidän huoneeseen, kato, se on ihan täynnä. Kato. Toi meidän huone on tänään, vaikka me ei olla siellä, paitsi Fatboy L nyt. Huhhuh. Jos tonne mahtuisi 1000 ihmistä, sekin olisi täynnä toi huone. Se olisi täynnä, on kanssa 2. Mitä siinä lukee? Isot paukut naamaa. Meidän sotasuunnitelma me tehdään piknikissä. Tää MG puutarha. Hei, mun puutarhas on mansikoita kaikille. pistä se biisi soimaan. Pistä se biisi soimaan. Tehtaapa jo vensa sulkea. Mun puutarhas on mansikoita kaikille. En aio kääntää kenkiä ennen elokuuta. Täällä on hyvä meno kyllä, MG Puutarha. Pakko myöntää bro. Onks OG Lexa täällä? Happofeiti. Mulla ei oo ikinä ollut kavereita. On. Okei, tuo happohotel meni liian täyteen, niin pitää ne runeskapeen. Runeskape mä pelan. Peli maksa mun pelat. Teijät mä kastan. Kokaini mä lastan.